Virtanen yrittää kaukaa, ratkaisua, maaliin! Siinä on yksi Veikkausliiga tämän kauden upeimmista osumista tähän mennessä. Taidokas laukaus Jani Virtaselta. Hän yritti jo ensimmäisellä puoliajalla vastaamaan ja nyt se onnistuu. Mikko Vilmonen on yllätetty JJK-johtoon, lukemat 1-0 ja millä tavalla? Kerta kaikkiaan huipputaidokas laukaisu, nopea kuoletus ja oikeastaan samanaikaisesti laukaus jo lähtee. Tässä näin, ilman kuoletuksia siitä puolivolleista Jani Virtanen pääsee ohittamaan Vilmosen JJK-johtoon. Kotkalla vähän vaikea asentokin vielä, mistä joutuu lähteä laukomaan. Nerokasen ratkaisu kotijoukkojen johtoon. Se ei käyttänyt paikkaansa hyödykseen ja näin